Kaikkea, vedä kaikkea, osta iso tissisi, vedä iso tissisi, vedä kaikkea mitä löytyy. Vedä kaikkea mitä löytyy, lähde rannalle. Mitä pitää ostaa? Mitä löytyy? Vedä huoraa, mitä löytyy, vedä niitä. Jos ei KTM, etsi. Ota kaikki mitä löytyy. Vedä kaikki mitä löytyy. Keuli, repe. Tulkaa kaikki keulii tänne. Räppää vielä vähän. Räppään. Olkaa täällä kaikki Lähden rannassa. Täällä on repe. Niin tulkaa kattoo. Mä otan sun repu. Meillä paljon. Mä otan. No älä viitti. Tulkaa räppää. Tulkaa tänne näin. 500, tää on repe. Poliisit ei tarvii tehdä jotain. Ei tarvitse itsemurhaa. Ja tulkaa keulii kaikki tänne prätkiin. Räppää ihan kunnon riimi. Tulkaa keulii. Tulkaa jätkät keulii tänne prätkille. Se on meidän tarkoitus elämässä Suomessa. Mitä muuta? Mummo pari puuta. No, elämässä jatkuu. Tulkaa keulii. Jätkät ja tytöt. Räppää se huora jogurtti. Huorat jukurtit, tulkaa räppää tänne ja tulkaa kauniaisit, räppää tänne. Tulkaa keulii. Ei mä purku, mä oon keulia. Repi sä oot hintti. En mä hintti. Sä imet kyrpää. Höpö. Homo. En mä homo. En mä voi olla homo kuin tytär. Repe heittää meatspinnia ästellä. Nyt hiljeni. Alkoi vituttaa. Homo repe. Mä en pelkää mitään. Tulkaa keulii tänne Suomesta. Tulkaa keulii. Laita ylös. Niin, Tulkaa keulii prätkillä. Täällä on repe. Ja stadin jätkä. Tulkaa keulii. Sano jogurttilaulu. No jogurttia. Se on eri asia. Tulkaa keulii tänne. Kello on varaa. Niin, prätkii. Mä vedän, ei laita sinne. Laita nettiin se, että keulitaan.